Pykälä 54. Varkauden teatterin kannatusyhdistyksen lainojen lyhennysvapaa anomus. Avaan keskustelun ja Raija Puumalainen, ole hyvä. Puheenjohtaja, en osallistu tämän asian käsittelyyn ja poistan itseni valtuustosalista. Kirjataan ylös pöytäkirjaan. Puheenjohtaja, varmaan sitten mäkin jäädään. Että menee samalla lailla. Katja, sä rakitoo tässä. Kirjataan pöytäkirjaan. Ja varmaan sitten viestillä kutsutaan takaisin kokoukseen. Hyvä. Eli jatketaan keskustelua. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätetään keskustelu. Ja kirjataan päätösesitys päätökseksi. Päätetty. Se odotetaan, että saadaan paikalle takaisin. Hyvä. Selvä. Eli ilmoitetaan, että pöytäkirja tarkastetaan 22. päivänä kesäkuuta 2020 ja kokouksen tarkastettu pöytäkirja laitetaan nähtäville 23. kesäkuuta 2020 Varkauden kaupungin verkkosivuille. Kokous julistetaan päättyneeksi ja pöytäkirjaan merkitään kuntalain mukaisesti valitusosoitus. Kokous päätetty.